No niin, seuraavaksi katsotaan, että miten saadaan pelastettava tuolta keulan kautta kyytiin. Elikkä etenee silleen, että pelastaja esimerkiksi täällä päällä meloskelle saapuu luokse, siirtyy kyydistä pois ja siirtyy tänne pelastettavan taakse sillä tavalla, että pepo jää tähän meidän etupuolelle. Pelastaja vie kädet tuolta pelastettavan kainalotten alta ja tarttuu tästä pepon käsikahvoista kiinni, jonka jälkeen pelastajan omalla painolla saatetaan tämä pepo tuonne pelastettavan alle. Tapahtuu näin. Ja sitten voi vielä toisen kerran antaa vähän vauhtia. Hyvin kevyesti tulee, koska pepo liukuu tuolla pelastettava alla. Ja tarkoitushan ei ole missään vaiheessa nostaa itse, vaan aina saatetaan laite tuonne pelastettava alle. Ja loppuu taas vetomerkkiä. Pelastaja roikkuu teillä perässä mukana. Ja jos jää muuttuu kantavaksi, niin siinä vaiheessa voi hyvin sitten nousta kokonaan kyytiin.